No niin, tervepä taas ja tervetuloa kanavalle. Tänään meillä olisi tämmöinen enämpi parempi hyvin perinteinen autiotalo. Eli tämä on jo, sanotaanko näin, että siellä elämänsä iltapuolella niin sanotusti. Tietenkin mikäänhän ei ole korjaamaton paikka, mutta että se, että tämä alkaa olla semmoinen, että tämä on kyllä alkaa olla jo siinä mallista, että tässä niin joutuisi oikeasti töihin, jos tämä meinaa pistää vielä viimeisen päälle kuosi. Taas jälleen kerran ollaan tämmöisessä, kai tämä nyt voisi luokitella, että asutustilan pihapiirissä, mutta että tässä ei kyllä enää näy missään mitään muuta rakennuksia kuin tämä. Siinä on päässyt vähän tuho käymään tavallaan jos toisellakin. Tässä ei niinkö, no pelto on varmaan ollut tuossa. Mutta minkään valtakunnan muita rakennelmia tässä ei kyllä näy, että. Ja tää pirttikin alkaa olla pikkusen hempullisen hapeessa. Mutta sanotaanko tällä lailla, että jos jotakin semmoista, mikä pistää ensimmäisenä selimään, niin on nuo portaat, jotka menee tuonne katolle. Ja tuo oli hyvin semmoinen tyypillinen ennen sotia ja heti sotien jälkeenkin harrastettu tämmöinen porrasmalli. Mietin, että mihin kaikkeen ne muuhun käytti niitä värkkejä kuin portaaksi. Mutta se, että niin aika monessa sen aikakauden talossa, tai oikeastaan enää nykyään talossa, mutta niin sen aikakauden kuvissa näkee tuon kaltaisia portaita. Ja sitten on tämmöiset komiat kolikärryrattaat. Miksi niitä nyt sitten kukainenkin haluaa sanoa sontakärryrattaita tai mitä vaan, mutta että kuitenkin hevosvetosen kärryrenkaat. Ja on sillä jotakin vähän uudempaa tuotantoakin tuommoinen. Vinolauotus. Onkohan tuo tarkoitettuna ollut ulkolauotus, vai onko se ollut tuon päälle tarkoitus lyö vielä pystylauotus, mutta se on jäänyt. Koska tässä etupuolella on tuo pystylauta. Että ihan varmaksi en tuosta nyt osaa sanoa. Kyllä se varmaan on jäänyt, kun täällä on koko etuseinä on pistetty pystylauotuksella, mutta että ja tämä niin sanottu paraattipuoli, niin tämä on kyllä lauotettu. Mutta totta se on ollut. Kulut minimiin on pitänyt jättää tuo peräisenä lauottamatta. Taikka sitten ne lauot on käytetty siitä johonkin muualle. Otapa näistä selvää. Mutta tässähän meillä olisi tämmöinen projekti. Vähän on rattorin kettinkiä siinä sun muuten. Nyt on kyllä semmoinen homma, että minun pitää panna tää pauselle, että me tästä pääsen kiipeileen tuohon noin jo. Ottakaapa vähän aikaa. Jaha. Sitten olisi tämmönen astetta hempulimpi kuisti mennä lävitte tästä. Totta se kestää, kun kävelee tuo palakin kohdalta. Joo, tämähän on lujaa kuin ratakisko. Sekä ei ole kovin luja. Mitä sitten? No sitten me ollaan pirtissä sisällä. No niin. Tässä on ensimmäisenä tämmönen kammariosasto. Annapa vähän valoja päälle, niin saadaan kaikki yksityiskohdat talteen. Täällä on kyllä, se on katto pettänyt ja sitten on tullut välikatokki alas. Tämä mie epäile, että tämä ei ole ihan
Onkohan tämä ollut ihan kokonaan valmiskään tämä talo, kun tämä on jäänyt asumattomaksi. Jotenkin on vähän sen olone, että tässäkään huoneessa ei ole minkäännäköisiä seinäpintoja. Eikä ole tuossa seuraavassa kamarissakaan. Tämä keittiötä tähän on suunniteltu. Ja mikähän maitohuone tämä on sitten ollut? On muurin paikka ollut tässäkin. Sitähän ei tiedä, että no, se voi olla nimenomaan vaikka justiinsa se maitohuone. Mistä näistä meikäläinen osaa kaikista päätellä. Mutta tuota yleisön pyynnöstä, niin tätä pyydettiin kuvaamaan. Että tästä pitäisi selvitä, että milloin tämä on tuotu tämä mittari. Minä en tuosta saa mitään selvää itse, mutta että siellä oli kommentissa joku, joka oli sitä mieltä, että tuosta sen näkee. Ja jos näkee, niin hyvä on. Että se tieto kyllä otetaan mielellään vastaan. Mutta tässähän on kaikkea tämmöistä mielenkiintoista. Erikoinen muuten tuo seinät rakennettu tuohon muuriin ympärille. Tuommoista en ole ihan heti nähnytkin. Sillä on pellikki tuolla takana, mutta miten nuihin pääse käsiksi? En tiedä. No mutta sehän ei taas ole minun mikrooni. Ja vähän kun katsoo tätä ympäristöä, niin ei tajalla oikein kenenkään nykyään. Täällä on jotakin vanhoja auto-osiakin. Hyyskvärnästä on näköjään moottorin päällikoppa. Ja jotakin putkenpätkiä ja rauanromua ja sitä rataa. Katto on melko happaman näköinen. Tässä joutuu vähän miettimään, että miten astuu pitää. Tämä on oikein luotettavan näköinen tämä lattialavoitus. Mikähän se tuo? Tämä on niin kuin joku kulmavaihe se on. Akselikin on joskus katkenut ja hetsattu uudestaan kiinni. Eihän tästä osaa sanoa. Mistä sen tietää, vaikka jos jostakin silippurista tai mistä lienee joskus. Tämäkin on kuitenkin semmoinen pirtti, että tässäkin on joskus ollut, väittäisin, maataloustoimintaa ihan varmasti. Se voi olla jostakin, ja onkin varmaan jostakin vanhasta maatalousvehkeestä. Komero. Se on porras komero. Se täytyy sanoa, että ei tämäkään mitenkään hulluman näköinen pirtti ole ollut silloin, kun tämä ehjä on ollut. Ihan komian näköistä. Täytyy sanoa, että täällä on täytynyt olla. Ja joku on harrastellut maton kuvonta. Ne ennen teki, ne keräs muovipusseja ja leikkasi niitä ja kutoo niistä tuommoisia muovimattoja. Ja sitten olisi tämä yläkerta. Siinä on kyllä sen näköiset rappuset, että mitenköhän tämän homman kanssa oikein mennyt. Koko helan hoito on pikkusen vino joka suuntaan. Nämä antaa nämä portaakki periksi. Aika hyvin. En tiedä. No, sen on komiammat lähöt, jos nämä pettää, kun pääsee tuonne portaan yläpäin. Jaha, täältä on nämä seinät jo lähtenyt kulkemaan. Tää on kyllä semmonen homma, että tätä pitemmällä menee tuonne menee. Se oli se katto sen näköinen tuolla valtapäin. Sitä ihmetteli, että ei se ole ehkä tarpeellista mennä tuon pitemmälle. Joo. Tuolla on näkyy lipsahtanut ja
välikatto seuraavaan kerrokseen. Noin siinä käykö loppuu tuo vesikateeni. Se on tuota lähönkelekka sitten koko pirtille. Tuo mulla haluttaisiin katsoa, että mikä on tuo pullo, mutta että en meni. Sen on oloinen tämä. Itse asiassa nämä rappusekki on vähän sen oloiset, että jos suoraan sanotaan, niin ei ollut ehkä kauhea älykäs ajatus lähteä tänne yleensäkään, mutta että alkkomaholi liike. On täällä hörppy otettu joskus täälläkin. Oikeastaan niin kuin vähän sen oloinen homma tämä tänne kiikkuminen, että tämä ei ollut kaikistelle niitä ehkä viisaampia temppuja, mitä meikäläni on tehnyt, mutta että eikä se haittaako sen tietää. Vähättää, kun me saa jostakin kiinni vielä. Noin. Olipahan häntä rapsakka kokemus. Ja on se kyllä tuokin. Joo. Siitä pitäisi mennä tuonne ja... Oho, aha. Nää on ihan joka paikkaan kuitenkaan vasta. Mä kynnyspetti sen seljänkin. Joo. Siinä on muuten jonkun vehkeen syyläri. Minkä syyläri on noin iso? Tuo on jonkun raktorin syyläri. Vanha on jonkun raktorin syyläri. Ei voi mikään auton syyläri olla noin iso. Joo. Ja jonkun vehkeen vanteet. Saattaisi olla joku japanialainen. Ei pysty sanomaan. Tähän paikkaan. Mulla on semmonen hämärä muistikuva, että ainakin jossakin Mitsubishissa on vähän tuon tyyppisiä vanteita. Kato, kun ei tarvitse myös katkaista videota, että pääsi alas täältä. No joo. Taas ollaan käyty kattelemassa tuommoinen autiopirtti. Ja tuota, täytyy sanoa, että ei tässä niinkö, vaikka kuinka kattelen, niin tässä ei kyllä näy mitään muuta. Tuolla on joku poroaita, mutta että minkäännäköistä muuta semmoista varsinaista piharakennusta ei ole. Mutta joo, tämmönen reisu oli tämä reisu ja ei kai siinä sen kummempia. Kiitos kaikille, jotka jaksoivat tämmöisen vähän lyhyemmänkin äkäisen katella. Ja tuota noin, niin olemmapa taas raatissa seuraavassa jaksossa, jos saamme semmoisen aikaiseksi. Pistäkähän sitä yläpöykköä, jos tuntuu, että oli kattomisen arvoinen ja jos ei, niin sitten sitä alapeukkua. En minä siitäkään herinettä nenhään väjää ja tilakkaa kanava. Olemme paraatissa. Noniin, hep hep.